Mä oon nyrkkeilijä ja näin, mutta elinaina mä oon aika herkkä. Ja herkkä aistimaan ja tuntemaan asioita. Ja mulla on ollut tosi tosi kova kuori. Ja tavallaan Emmi on ensimmäinen, ketä alkoi naputtaa sitä ja sai itse asiassa kuoren kuorittua. Se on ollut mun pelastus myöskin. Se, että mä oon tosi kiitollinen siitä, että mulla on noin ihana ihminen elämässä ja mä saan kokea niinku rakkautta ja se on molemmin puolista. Tavallaan se rakkaus on niinku myös se oikeasti, mitä tämä maailma tarvis vaan niin paljon lisää ja jokainen ihminen kaipaa oikeasti sitä rakkautta. Ihan kaikki. Rakkaus luo pohjan sille, että voi näyttää heikkoutensa turvallisesti. Tai tavallaan sen, että tietää, että on turvassa, vaikka näyttää, että kato, että tässä on mun haavat ja tässä on mun heikkoudet. Mun mielestä vahvuus on nykyään sitä, että uskaltaa ja pystyy näyttää heikkoutessa. Nykyyhteiskunta on vähän semmoinen, just, että se on hirveä suorituskeskeinen ja kauhea kiire ja niin kuin kaikki on täydellistä tälleen. Sieltä on tavallaan kadonnut mun mielestä semmoinen herkkyys ja kosketus luontoon ja kosketus rakkauteen isossa kuvassa.